Tämän lehdistötilaisuuden tarkoituksena aiheestaan huolimatta ei ole toimia lisäaineiden tai lisäaineteollisuuden puolesta puhujana, vaan herättää kuluttajat ajattelemaan asioita teemalla "Ymmärrä mitä syöt". Tänä päivänä asioista on enemmän tietoa kuin koskaan aikaisemmin, mutta harmittavan usein mennään sieltä, mistä aita on matalin ja aletaan helposti hypettämään jonkun tietyn asian puolesta. Asioilla on kuitenkin monesti useampi puoli, joka ei pääse esiin, jos asioita vaan joko dissataan tai fanitetaan. Lisäaineet ovat tarkasti tunnettuja kemiallisia yhdisteitä, joita useimpia esiintyy luonnossa ja ravinnossamme. Samoja aineita käytetään kotitalouksissa, esimerkiksi säilönnässä ja leivonnassa. Lisäaine voi myös olla valmistettu erottamalla yhdiste luonnonmateriaalista tai tuottamalla sitä kemiallisesti tai mikrobien avulla. Esimerkiksi paljon parjatussa natriumglutamaatissa on natriumia sekä glutamaattihappoa, jota esiintyy suuria määriä luontaisesti esimerkiksi parmesanjuustoissa ja tomaatissa. Vain muutamat lisäaineet ovat rakenteeltaan sellaisia, että niitä ei esiinny luonnossa. Yksittäistä syytä, miksi lisäaineista on tullut pahiksia, on vaikea määritellä. Mutta yksi on yleinen epäluuloisuus kaikkea prosessoivaa teollisuutta kohtaan. Joskus tosin teollisuus itse on ollut edesauttamassa asiaa esimerkiksi kiihdyttämällä natriumglutamaattihypetystä. Lisäaineiden käyttöä ei nähdä pelkästään negatiivisena asiana. Kuluttajien ja ammattilaisten joukossa on lukematon määrä henkilöitä, jotka ajattelevat asiasta aivan päinvastoin. Ilman lisäaineita tuotetarjonta näyttäisi aivan erilaisia kuin tänä päivänä ja tuotteiden säilyvyydet muuttuisivat olennaisesti. Vain muutamat lisäaineet ovat rakenteeltaan sellaisia, että niitä ei esiinny luonnossa. Esimerkiksi harva meistä vastustaa puolukkaan lisäämistä esimerkiksi piirakkaan, vaikka tällöin lisäämme siihen 5 E-koodillista lisäainetta. Luonto on nimittäin päättänyt, ettei puolukan kannata tehdä marjoja ilman sorbiinohappoa, bentsoehappoa, pektiiniä, karotenoidia sekä antosyaania. Toisin sanoen aineita, jotka esiintyvät lisäainelistalla koodein E200, E210, E440, E160A sekä E163. Puolukka käyttää kyseisiä aineita muun muassa taistelussaan bakteereja vastaan. Siksi puolukan marjan ravinteet säilyvät, kunnes siemen on kypsä vastaanottamaan ne. Toinen hyvä esimerkki on nitraatit ja nitriitit. Makkaroiden kohdalla puhutaan usein nitraateista ja nitriiteistä. Niiden lisääminen makkaroihin herättää joidenkin kohdalla vastustusta. Mutta tuskin kieltäisimme makkarastamme esimerkiksi punajuurta, vaikka tällöin lisäisimme siihen yhtä lailla myös nitraattia. Ihmisen pääasiallinen nitraattien lähde ei suinkaan ole lihavalmisteet, vaan tavalliset kasvikset ja hanavesi, joista jopa 80% päivittäisistä nitraateistamme on peräisin. Muuten 50 grammaa terveellistä rukolasalaattia voi sisältää saman verran nitraattia kuin 1 kilo atrian makkaraa. EU:ssa on olemassa koko unionin kattava lainsäädäntö, joka määrää lisäainekohtaisesti, kuinka paljon ja missä elintarvikkeessa lisäainetta saa yleensäkin käyttää. Annetut rajoitukset varmistavat sen, että lisäaineiden käyttö on turvallista. Suomessa ja muissa EU-maissa noudatetaan samaa lainsäädäntöä. Pohjoismaissa käytännöt ovat hyvin samanlaiset, mutta esimerkkinä Suomessa lisäaineita käytetään yleensä selvästi vähemmän kuin Keski-Euroopassa ja USAssa. Lisäaineita tarvitaan parantamaan tuotteiden säilyvyyttä, makua, rakennetta tai jotain muuta ominaisuutta. Lisäaineet ovat erityisen tärkeitä tuotteiden turvallisuuden varmistamiseksi. Elintarviketeollisuus käyttää vain tutkittuja ja turvallisia lisäaineita.